Joo, haavitulle. Hieno taime Emelillä. Saaks sä? Joo, vaan. Come on. Perse meni tonne. Ui. Vitsikö pääsi sinne? Ah. Näin oli käynyt Mikon kavereille. Oli vetänyt puskaa iso taimi. On se vielä kiinni. On se vielä sieltä. Joo näkyy. Tuo puska pitää saada. Saatko sen tästä varresta? Tuolla menee syvällä se juuri. Kala on nyt tuolla, niin se on hyvä juttu. Se saa vaan selvitettyä. Joo. Tuossa on haavi. Tuossa. Tulee. Ei. Yes. Come on. Woo. Noin. Siitä. 49. Niinkö? Joo, kyllä tuo pyrstö menee. Joo, on se. 49. Oi, yllättävän pitkä. Mitat oli 49 senttiä ja 950 grammaa ja vähän jäätiin kilosesta ja 50 senttisestä, mutta hieno kala ja kaiken taistelujen jälkeen saatiin ylös. Ei paljon lähemmäs vois päästä sitä 50 senttiä No ei, kilo. mutta on kyllä mahtavan näköinen kala. Ei voi muuta sanoa.